Om Shanti, moikka. Kuka minä olen? Se on tämä mysteeri, mitä on pyritty selvittämään vuosituhannet. Mitä jos se olisikin hirveän yksinkertaista? Mitä jos se olisikin sitä, että mä käännän huomioni sisäänpäin ja tulen tietoiseksi siitä omasta ytimestäni, siitä jumalallisesta energiasta, näkymättömästä, tietoisesta energiasta, jota mä oikeasti oon. Englanninkielinen sana human being on fantastinen. Siitä löytyy nämä kaksi puolta. Human, mikä viittaa kehoon, ja being, joka viittaa siihen, kuka minä olen sen kehon sisällä. Tänä päivänä me ollaan unohdettu tämä being, tämä olento, koska kaikki tässä nykyajassa fokustaa vaan ja ainoastaan tähän meidän ulkokuoreen, tähän sielun kulkuvälineeseen, koska tämä on ikään kuin auto ja minä olen siellä otsan keskipisteessä, minä tämän auton kuljettaja ja ohjaan tätä. Ja tämä on looginen paikka, sillä täällä on nämä kaikki pääelimet. Täältä löytyy silmät, suu, nenä, korvat. Niin siellä minä istun ja ohjaan tätä autoa. Ja ihan samalla tavalla kuin fyysinen auto ja sen kuljettaja on kaksi eri asiaa. Ne ei ole yksi yhdessä. Ne ei ole kiinni toisissaan. Kuljettaja menee sisään autoon, ohjaa autoa ja sitten kun on aika vaihtaa autoa, niin kuljettaja tulee pois autosta ja saa uuden auton, jonka sisään kuljettaja menee. Eli sama juttu. Minä, se henkinen olento ja tämä keho, niin ollaan kaksi eri asiaa. Tämä on materiaa ja materiakin on alun perin, sehän on kun mennään riittävän syvälle, sekin on energiaa. Mutta se on kuitenkin materian energiaa. Mutta sitten henkinen olento on jumalallista, henkistä energiaa, tietoista, älykästä, ajattelevaa, tuntevaa energiaa ja pisteen muodossa. Ja tämä on se tietoisuus, mihin meidän on aika palata. Ja se ei todellakaan luo mitään vääränlaista etäisyyttä kehoon, vaan itse asiassa silloin, kun mä astun siihen tietoisuuteen, kuka mä oikeasti oon, silloin mä pidän paljon parempaa huolta tästä kehosta. Silloin mä itse asiassa kykenen aistimaan kehon tarpeet paljon paremmin. Mä oon paljon paremmin läsnä keholleni kuin silloin, kun mä luulen olevani tämä keho. Tai tämä rooli, mitä mä näyttelen tämän kehon kautta. Me täällä Raja-joogassa käytetään termiä sielu ja sielutietoisuus. Eli me ollaan kaikki sieluja, mutta kaikki ei ole tietoisia siitä, että ne on sieluja. Ja tämä on se, mitä me täällä harjoitetaan. Että mä tuun taas tietoiseksi siitä, että mä oon sielu. Ja kun mietitään, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen, me aletaan kutsua tätä kehoa ruumiiksi. Ja se johtuu siitä, että se meidän tuntema henkilö on poissa. Ja kuka oli se henkilö? Se näkymätön, jumalallinen valonpiste, se sielu, se energia on poistunut, on jatkanut matkaansa. Mutta me voidaan todellakin tulla tietoiseksi tästä just nyt ja opetella pysyyn siinä tietoisuuden tilassa. Mitä hyötyä siitä on?
Siitä on se hyöty, että me saadaan kosketus sen meidän sielun, tai tulipas nyt sanottua hassusti, se ei ole meidän sielu, vaan minä olen se sielu ja minulla on keho. Niin kun mä tuun tietoiseksi siitä, että minä olen se sielu, pieni valon piste tämän kehon sisällä, niin mä saan yhteyden mun alkuperäisiin kauniisiin ominaisuuksiin. Sillä joka ikinen sielu on tehty rauhasta, rakkaudesta, viisaudesta, puhtaudesta ja onnellisuudesta. Nämä on ne meidän rakennuspalikat. Joten sanonta, että onni löytyy sisältäpäin, se tarkoittaa juurikin tätä. Minä olen onnellinen sielu. Minä olen rauhallinen sielu. Minä olen puhdas sielu. Minä olen viisas sielu. Minä olen rakkaudellinen sielu. Mitä tapahtuu, kun mä harjoittelen tätä? Nyt mä en enää etsikään näitä asioita itseni ulkopuolelta, vaan mä pystyn antaan sitä muille, koska mä koen, miten mä voin rauhoittaa muita jokapäiväisessä arjessa, ellei mun mieleni ole tyyni ja rauhallinen. Ainoastaan rauhallinen ja vakaa henkilö voi rauhoittaa muita pelkällä olemuksellaan. Ja tämä on se syy, minkä takia mun pitää olla yhteydessä siihen, kuka mä oikeasti oon. Yhteydessä siihen sisäiseen rauhaan, siihen mun aitoon, alkuperäiseen, upeeseen olemukseeni. Ja nähdä se myös muissa. Vaikka muut olisi kuinka ärtyneitä tai stressaantuneita tai mitä ikinä, niin sielutietoinen visio tarkoittaa sitä, että mä näen myös näiden valheellisten kerrosten läpi. Mä näen sinne sisäiseen kauneuteen. Mä näen sen timantin, joita me kaikki ollaan. Me ollaan todella arvokkaita timantteja, ihan jokainen meistä. Ja tämä on se pohja, miltä syntyy itsekunnioitus ja myös muiden kunnioitus. Jos minä tai joku muu on ärtynyt, stressaantunut, ahdistunut, masentunut, se tarkoittaa vaan sitä, että mä en ole kosketuksissa siihen aitoon, puhtaaseen, jumalalliseen itseeni. Ja kun mä aloitan sen matkan, kun mä aloitan tutustua siihen, kuka mä oikeasti oon, niin pala palalta, pikkuhiljaa mä saan eka semmoisia lyhyitä, välähdyksenomaisia kokemuksia siitä, kuka mä oikeasti oon. Siitä mun alkuperäisestä hyvyydestä. Ja mitä enemmän mä harjoittelen tuleen tietoiseksi siitä, sen enemmän se vahvistuu mussa. Ja ne muut ominaisuudet, joista me ei niin tykätä, ei itsessämme eikä muissa, ne alkaa luonnollisesti vähentyä. Niiden intensiteetti alkaa pienentyä, koska mä keskitän energiani siihen, mitä mä haluan luoda lisää. Minä, sielu, olen luoja. Minä olen rauha. Siksi pystyn luomaan rauhallisia ajatuksia mieleeni, joista syntyy rauhallisia tunteita ja ne leviää rauhallisina värähtelyinä minusta ulospäin. Ja muut tuntee sen, kun he tulee tekemisiin mun kanssa. Ja automaattisesti silloin puhun rauhallisesti, käyttäydyn rauhallisesti, teen tekoja, mitkä on täysin luontaisia sieltä rauhantilasta käsin tehtynä. Joten
Kun se tietoisuuden tila muuttuu, silloin on helppo myös luoda niitä täsmällisiä, laadukkaita ajatuksia, koska tarkoitus ei ole olla ajattelematta. Tarkoitus on oppia tuleen siihen korkeampaan tietoisuuden tilaan, mikä on jo meillä kaikilla. Meidän täytyy vaan oppia käyttämään sitä. Ja sieltä käsin luoda niitä yleviä, myönteisiä, puhtaita, voimakkaita ajatuksia, koska ne ajatukset on niitä siemeniä, sanojen ja tekojen siemeniä. Tällöin se meidän muutos tapahtuu sisältä ulospäin, eikä ulkoa sisäänpäin. Kun mä tunnen itseni, musta tulee riippumaton. Ja silloin mä pystyn myös tukeen muita ja auttaa muita kaikkein parhaiten. Koska me kaikki tiedetään tämä auttajan syndrooma. Väsyy, kun antaa liikaa. Mutta se tarkoittaa sitä, että jos mä opin tunteen itseni sieluna ja mä vahvistan sitä tietoisuuden tilaa, mä otan myös yhteyden korkeimpaan lähteeseen, josta mä pystyn ammentamaan itseeni kaikkea sitä, mitä mä tarvitsen, jotta mä oon täysi, ehjä, kokonainen. Silloin kun mä annan siitä tietoisuuden tilasta käsin, mä en itse asiassa uuvu, enkä väsy. Kyllä, keho tarvitsee lepoa, keho tarvitsee huoltoa, mutta sisäisesti mä pysyn virkeänä, koska rauhaa, rakkautta ja onnellisuutta voi vaan antaa, kun sitä oikeasti kokee. Ja silloin kun mä koen sitä, se ei ikinä lopu kesken, koska ne on rajattomia aarteita. Ja ne on mun henkisiä aarteita. Ja tämä aarrearkku on aina ollut mun sisimmässä. Mä en ole vaan tiennyt siitä. Mutta nyt kun mä tiedän, mä voin avata sen aarrearkun ja alkaa nauttia niistä aarteista. Ja myös jakaa niitä aarteita muille, sillä ne on tarkoitettu jaettavaksi. Pidetään hetken meditaatio tästä aiheesta. Eli ensin rentoutan kehoni päästä varpaisiin. Varmistan, että myös hartian seutu on rento. Hengitän syvään ja rauhallisesti. Vatsan pohjaan asti. Olen läsnä tässä hetkessä ja nyt. Käännän huomioni sisäänpäin. Tulen tietoiseksi itsestäni henkisenä olentona. Pienenä valonpisteenä. Elävänä, tietoisena, tuntevana olentona. Minä olen erillinen kehosta. Keho kuuluu materian maailmaan. Minä kuulun henkiseen maailmaan. Keho kuuluu ulkoiseen maailmaan. Minä kuulun sisäiseen maailmaan. Mutta minulla on suhde ulkoiseen maailmaan. Ja kun muistan, kuka olen, silloin tuosta suhteesta omaan kehoon ja koko fyysiseen maailmaan, muihin ihmisiin, eläimiin, luontoon, siitä suhteesta tulee äärimmäisen kaunis, harmoninen ja tasapainoinen.
koen nuo sisäiset aarteet, rauhan. Minä olen rauha. Tämä tyynnyttää mieleni. Siitä tulee vakaa ja selkeä. Minä olen puhtaus. Olen viaton ja kaunis kuin puhdas ensilumi. Tämä on alkuperäinen olemukseni. Olen alun perin täysin hyvä. Minä olen onnellisuus. Olen tyytyväinen. Olen ystävällinen, sillä se on luonteeni. On helppoa olla keveä, kun on täysi. Mitään ei puutu. Kun vain muistan nämä kaikki sisäiset aarteet, jotka minulla jo on. Minä olen viisaus. Kun olen kosketuksissa itseeni, tuo sisäinen viisauteni herää. Nämä asiat, joita tänään kuulin, resonoi minussa, sillä tuo tieto on jo minussa. Olin vain ehkä unohtanut sen. Minä olen rakkaus. Olen lempeä. Minulla on empatiaa kaikkia ja koko maailmaa kohtaan. Rakkauden voima on se suurin voima. Ja tämä rakkaus on puhdasta rakkautta. Se ei painosta, se ei odota, se ei vaadi mitään. Ja tämä henkinen rakkaus on rakkautta kaikkea elävää ja elotonta kohtaan. Se on universaalia, pyhää, puhdasta rakkautta. Muistan, kuka olen. Ja muistan nämä aarteet, mitä minulla jo on. Kun muistan, koen. Ja sitten ilmaisen sitä värähtelyideni, sanojeni ja tekojeni kautta. Minä muistan olevani sielu, jumalallinen, kaunis, hyvä sielu. Se on tuo ikuinen totuus. Om Shanti. Om tarkoittaa minä olen sielu ja Shanti, rauha. Kiitos.